Joo, sieltä jo. Tänään tervahiihdon päivä. Täällä Oulu Terva pitämässä kojua ja tuossa näköjään kippuansa täyttelee Anttilan Pekka. Mikä tuo Pekan tänne tervahiihtoon? Oli tuo mun poika tuolla hiihtämässä. Joo. Ja oot varmaan huomannut, että tässä on punainen sulka tuossa sun selkäsi takana. Mitä sä tiedät punaisesta sulasta? No se on semmoisen leijonien tämmöiseen hyväntekeväisyyteen kerätään taloutta. Ootko huomannut tuossa tuommoisen pienen lippaan? On. Tuo reikä on sellainen, että siihen mahtuu setelikin jopa. Ootko kokeillut vielä? Ottaako muovirahaa siellä? Muoviraha ei mahdu. 2 euroa taskuun. Voi se muoviraha jättää siihen. Ja täällä Riitta, miten teillä menee Tervassa? No me tässä nyt odotellaan, että alkaa porukkaa kerääntymään tänne. Meillä on nyt myyntitiski valmiina. Ja makkarat on jo paistettu. Tuolla on... Täältä kärkkäriä ylähylly täynnä. Ja minkälainen kävijämäärä on odotettavissa? No me odotetaan, että me saataisiin makkarat myytyä. Niin. Eikö se ole hyvä tavoite? On. Meillä on kuin 1000 kappaletta. Ei ihan niin paljon. Me ollaan jo alkukuusta harjoiteltu tuolla Ideaparkissa. Ideaparkissa oltiin talakkoissa, niin Ideaparkille paistettiin 1000 makkaraa. Tai 1000 makkaraa ne osti, niin ne jaettiin ilmassa. Ja tuolla edessäpäin on Tervahion maali ja ensimmäiset on tulleet jo maaliin. Ja tässä on käynnistynyt Oulussa punainen sulkakeräys. Tervahiihto ja Oulu Terva järjestänyt tämän myyntipisteen.